Pyhäkoski, osa 2. Mä oon Anna-Sofia Anttonen. Olen muusikko, saksofonisti, säveltäjä. Työskentelen erityisesti ehkä kokeellisemman musiikin ja tämmöisen nykymusiikin parissa. Oon tässä teoksessa niin kuin säveltäjänä yhdessä Tuukka Tervon kanssa. Me vastataan musiikista osana tällaista monitaiteellista porukkaa, jossa on myös Jolin van de Sande dramaturgina ja sitten Jenni Kinnunen tämmöisenä taiteellisena tuottajana ja runoilijana. Olen osana tätä Saxtronauts saksofonikvartettia, joka sitten tulee esiintymään siellä vuonna 2026. Ja tässä kohtaa pitää muistaa laittaa turvalasit. Eli nämä visiirit, jotka ovat kypärässä, ne pitää laittaa silmien päälle. Ja nyt menemme sisään ovesta, jossa on pitkä ripa, jonka ympärille on punottu kuparilankaa. Ja siis täytyy sanoa, että ne ovat erittäin kauniit. Ne ovat siis kuluneet ilmeisesti ihan kuparia, vai onko messinkiä. Ja tässä näkee, että miten se on kulunut tästä ylimmästä kohdastaan tämä ripa. Että siinä se kiiltelee ja tuntuu kädessä hyvin lämpimältä ja oikeastaan pehmeältäkin yllättäen, vaikka on metallia. Ja nyt käsi haisee aivan metallille. Seisomme panssarilasioovien edessä. Oven vieressä on kyltti, jossa lukee: melutaso ylittää 85 desibeliä, käytä kuulonsuojaimia. Opas seisoo meidän edessämme. Ovessa lukee myös: alueella tallentava kameravalvonta, palo-ovi pidettävä suljettuna. Tämä lokaatio vaikuttaa tähän teokseen todella paljon, että koska se vesivoimalaitos itsessään, niin sehän pitää ihan valtavaa ääntä ja siellä on tosi voimakas jylinä, niin jotenkin se musiikin on pakko olla vuorovaikutuksessa sen paikan oman äänen kanssa, koska se on niin väistämätön asia ja siellä oikeastaan on niin jossain paikoissa niin voimakas ääni, että pitää käyttää ihan korvatulppia. Kuuleeko kala? Nyt lähdetään konesaliin. Olemme konesalissa, jossa on valtavat joulunpunaiset, jopa iloisen punaiset koneet. Eli tässä on nyt sitten turbiini, vai onko tämä generaattori? Tämä on generaattori. Turbiinit ovat alhaalla. Se on muodoltaan varsin pyöreän muotoinen ja jotenkin muistuttaa melkein karusellia tai jotakin huvipuistolaitetta enemmän kuin tällaista raskasta, äärettömän suuria voimia synnyttävää konetta. Ja lattia tärisee näiden koneiden voimasta, sen tuntee joka askeleella. Ja tässä lattiassa on kaakelia, keltaista kaakelia, jossa näkyy ajan jäljet. Se on paikoin lohkeillut ja muutamia laattoja on vaihdettu. Nyt askeudumme betoniportaita alaspäin. Olemme edelleen konesalissa. Täällä on kyppipulloja, joita ilmeisesti tarvitaan johonkin. Seinällä on kello ja tämä on korkea sali. Ja täällä on korkeat, kapeat ikkunat, jotka ylettävät melkein kattoon asti. Ja ne ovat noin 1,5 metrin välein toisistaan, joten tänne tulee runsaasti luonnonvaloa. Väriltään koko tila on vaalea. Ja ylhäällä katossa on suuria nostimia. Ja täällä on jälleen sekaäänisiä lauluja, kertoja. Joki on minulle vieras. Täällä on niin voimakas
ilmavirta, joka tulee ilmeisesti näistä koneista, että tämä lauluvihko heiluu tuossa seinällä. Ja täältä näistä suurista ikkunoista näkee tuonne Oulujoelle, koskelle. Ja näkymä on tuonne alajuoksulle. Siellä koski kuohua ja vaahtoa. Valtavia voimakkaita pyörteitä nousee veden alta pintaan. Aivan kuin vesi kiehuisi. Tässä ikkunan edessä on turvakaide, joka on maalattu mustalla ja keltaisella huomiovärillä. Nyt jatkamme matkaa konesalista eteenpäin. Täällä on ikkuna auki, sieltä tulee ihanaa raikasta ilmaa. Kosteaa joki-ilmaa ja tuulta. Muuten täällä on varsin kosteaa ja lämmintä. Vaikka on näin suuria teollisuussaleja, kuvittelisin, että olisi viileää. Laskeudumme portaita alas. Sekaäänisiä lauluja, kertoja. Tänään jääkannen reuna oli ainakin metrin korkeammalla. Alhaalla on polven korkeudella ikkuna. Seinällä jälleen sekaäänisiä lauluja, kertoja, sähkö, luonto, maapallo, minä. Ja sekaäänisiä lauluja vihkon alla on roskalaatikko, jonka kannessa lukee sekajäte. Nyt olemme konesalin alapuolella turbiinisalissa. Täällä on mittalaitteita, erilaisia tauluja ja joka puolella on putkia, mittareita, erilaisia venttiilejä, johtoja ja sitten valtava sylinterin muotoinen betonijalusta. Siinä on jälleen lauluvihko, sekaäänisiä lauluja ja jatkamme matkaa täällä matalassa tilassa. Lattia on maalattu harmaaksi, katto on betonia ja taas meinasin kompastua lattialla olevaan muoviputkeen. Kurkitaan tämän betonijalustan sisään. Siellä näkyy generaattorin akseli, joka pyörii valtavaa vauhtia. Se akseli on noin ehkä metrin levyinen, siis halkaisijaltaan ja täyttä terästä, teräksen harmaa. Ja sieltä tulee voimakas ilmavirta tästä oviaukosta meitä kohti. Tilaan johtaa pienet portaat, mutta sinne ei saa mennä. Me jatkamme matkaa ja todella erilaisia mittareita, johtoja, kytkimiä joka puolella. Seinässä on luukku, jossa lukee kesällä kiinni ja sen vieressä sekaäänisiä lauluja, kertoja, eikä sitä kylääkään enää ole. Joki on minulle vieras. Tänään jääkannen reuna oli ainakin metrin korkeammalla. Sähkö, luonto, maapallo, minä. Yhteisöt menestyvät tai katoavat, mutta miten pitkään? Nyt kaikki on helpompaa ja tehokkaampaa. Eikä sitä kylääkään enää ole. Ei meitä ainakaan tietääkseni lähtökohtaisesti kiinnostanut tehdä mitä tahansa musiikkia, joka sitten vaan esitetään siellä vesivoimalaitoksessa, vaan se niin kuin kaikki kumpuaa siitä sen niin kuin joen historiasta ja niistä ihmisistä, jotka on asunut siellä tai työskentelee siellä vesivoimalaitoksessa ja niin kuin siitä koko niin kuin suuresta vaikutuksesta, mikä sillä joen patoamisella on.
Nyt olemme aivan pilkkopimeässä. Valot syttyivät. Ja tässä on hyvin pieni matala ovi, jossa lukee varo, putoamisvaara. Sen alapuolella sekaäänisiä lauluja. Kala. Johtoporras tykkää ideoida. Lappu oli niin alhaalla, että piti kumartua. Jatkamme matkaa. Opas avaa oven. Ovi on puuta. Siinä on pystysuoraa rimaa. Se on valkoiseksi maalattu. Astumme ovesta sisään. Tulemme kapeaan betonikäytävään. Ja lähdemme laskeutumaan. Nyt ovi meni takanamme kiinni. Lähdemme laskeutumaan hyvin jyrkkiä betoniportaita pitkin alas. Tällaiseen kuiluun. Korkeaan syvään kuiluun, jonka pohjalla on saksofonisti soittamassa. Jotenkin me ollaan ehkä ajateltu silleen, että se voimalaitos on oikeastaan se teos itsessään ja sitten me ollaan vähän niin kuin semmoisia tyyppejä, jotka maustaa sitä kokemusta meidän taiteella jollakin tavalla. Betoniseinässä on sekaäänisiä lauluja. Kala ja parenteesit pujottaa huomioliivit ylleen ja painaa kypärän päähänsä. Me jatkamme matkaa, laskeudumme näitä jyrkkiä portaita pitkin alas varovasti. Otan kädelläni kiinni oikealla puolella olevasta betoniseinästä, niin saan hieman tukea. Tässä betoniseinässä näkyy laudoituksen jättämät jäljet, eli siinä näkyy näiden puulautojen erilaiset muodot. Teräskaiteet ovat pölyiset. Ne on maalattu vihreiksi. Ja niissä on ruostetta, joka ikään kuin kuplii sieltä maalin alta. Ja se tarttuu käsiin. Nyt tulemme alas. Laskeudumme alas portaita. Kävelemme kosteaa, kapeaa käytävää eteenpäin kohti saksofonistia. Hänellä on yllään vaaleasta, ohuesta materiaalista tehty päähine ja samasta materiaalista oleva viittamainen asu. Saksofoni kiiltää kultaisena pienessä kohdevalossa. Nousemme portaita ylös. Sekaäänisiä lauluja. Kala. Ei laitospoikaset pärjää tuolla suuressa vedessä. Ei laitospoikaset pärjää tuolla suuressa vedessä. Nyt meille on tarjottu tällaista
uutta treeniohjelmaa. Tämä tuntuu tyhmältä, tiedätkö?